mitkä mä oon saanut postista ja petsit ja noin tavarat. Ja siis mä en oo saanut kavereita täältä. No niin, joka on tällainen. Täytyy videottaa äkkiä. LPS. Eiku reikä ja LPS. Sitten tällainen ihana ruttokoira. Tällainen magneetti. Ja tätä ei myydä enää, koska tässä on LPS. Sitten on tällainen, tässäkään ei ole LPS, mutta tässä on reikä. Tätä ei myydä. Eikä tätäkään myydä, koska tässäkään ei ole LPS. Ja sitten täällä on reikää. Tää on outopetsi. Sitten vika, mikä on kivoin näistä. On tällainen, mulla on tällainen, mutta kairtusi, kun mun koira söi sitä. Reikä. Onko tässä LPS? No niin, sit kaikilla on tavallaan ehkä oma tavara. Letta on tällä. No. Kaikilla niinku. Sen tällä rapujut. Mä luulen, että on tällä, koska oottakas. Sori, se ei tullutkaan tässä mukana. Otin sen vaan tosta noin vahingossa. Tuttipullo. Se on varmaan tälle. Tällainen kori. Se on ehkä tälle. Täällä on vähän muitakin. Näyttää vähän pyyhkeitä. Sitten tällaiset lasit, mitkä kuuluu tälle ihan normaalina, koska ne on pieniten tällä. Sitten hunajapurkki. Mulle ei se kuuluu tulla, koska isäthän mässyttää aika paljon karkkia. Sitten tällainen unilelu. Ne kuuluu ehkäpä lapselle tietenkin. Ja sitten tällainen, niin tällä on magneetti. Nyt en tiedä yhtään, kellä on mitäkin, mutta jatkuu kohta. No niin, nyt on niillä pellä, ja toi on aika kivoin. Okei, näkemiin.